veikkaamaan melko kiihkeitä peliä tässä mennä. Eteenpäin vieressä. Tää nyt jos katsotaan statistiikkaa ensin, niin 10 veikkausliigapeliä kutsun pelannut SJK:ta vastaan. Ei yhtään voittoa. 5 tappioa SJK:lle, 5 tasuria. Maaliero 11-2. Tää on aika vakuuttavaa jälkeen SJK:lta. Katsotaan tämän päivän tasapeliä Mehmet Eteenpäin. Mites te lähdetään purkamaan? Teitä loistava alas. Olin, tuli vähän flashbacki kyllä, 2 vuotta sitten oli pelaa tällä. Nyt Nissillä teki kentän lyhyellä ja samasta kohtaa kesoja ja päällä maali. Joo, mun mielestä hyvä peli meiltä, että fyysinen peli, mä itse nautin näistä ja hyvä vaan tuolla mennään. Molemmin puolen annetaan ja otetaan. Ja ehkä oltiin mun mielestä parempi joukkue tänään, oltaisiin annettu ne 3 pistettä, mutta jalkapallo ei aina oikein mukana. Niin mikä se nyt ratkaisi sitten? Tasapeli, ette päässeet ensimmäinen puolella todella vahva, teillä on sinä saan sitten tehdä kyllä 2-0. Niin, olihan siinä toisellakin puolella paikkoja, Ajaisilla oli hyvä paikka siinä ihan 5 metrin sisällä. Ja ennen KuPSin maali meillä taisi olla 3-1 ja pelattiin tosi huonosti se, että KuPS iski. Mutta KuPSilta ei tainnut mun mielestä paikkoja olla paitsi sitä viimeinen. Vähän pelottiin. Henkilökohtainen virhe taas kai tuli sieltä, että näitä on nyt tullut tää alkukausi tekee joka pelissä. Joo, mutta kuitenkin noususuuntainen on nyt tää teidän peliesitys. Sulla on 3 peliä nyt alla tappiota, että pelannut mitenkään näkisit oman roolin tässä joukkueessa. No joka vuosi alat niin kuin hitaammin ja suupea ja kovempaa, ei siinä muuta. Ja välillä pötkötään pitkään. Joo, kyllä. Ei yletä tai kaveri vie pallon, niin yrittää vielä loppuun asti filmata jossain kaverin. Mennään sitten. Vielä pitää näistä loukkaantumisista. Miten sitä nyt vaikutti teihin Antooma loukkaantui? Siinä näytti ihan, että heti aikaa teillä vähän kote kirkus siitä. Oletko samaa mieltä? Joo, nythän Boma on parantanut todella paljon. Harmi juttu meille ja Suomen Fudiksella, että jos siinä käy jotenkin pahasti. Kaveri kehittynyt huimasti ja siinä on suuri potentiaali ja sitten vielä Laaksonen myös on huikea kauden tämän alkukauden ja Hataka myös, niin meillä 3 tosi paha loukkaantumista ja tämä tasapeli, niin kuin sanoin, tuntuu häviältä, niin vielä tähän mukaan otetaan 3 näin tärkeät pelaajat poissa, niin enpä tiedä nyt, meillä on muutenkin aika pieni rinkki, niin ei tule helppoa. Okei, mennään sitten tänne Joni Mäkkeellä, taitaa olla Kaalin toinen liigapeli, ilmeisesti on onnellisin mies nyt tällä kentällä. Onko näin? No en mä nyt tiedä. Totta kai hieno tehdä maaliin, mutta kyllä harmittaa, että joukkueen puolesta ettei voittu tätä kentällä. Niin, tää on sun veikkaus, kun ollaan ensimmäinen maali. Kyllä joo. Lähdetäänkö kelaamaan siitä maalista, miten se syntyi? Tuolle katsomua ei nähdä, kun ollaan toiseen. Kerropa sinä, että on maalikeus. Niin, sieltä pallo saatiin laitaan musta Atsi Kurjeelle ja keskityt boksiin. Sitten mä muistan, siinä oli Asubuike tai Salami, joka sen pallon sitten taisteli siitä mulle. Ja sitten pääsin pistää päälle pallon pushin. Okei, miten sitten jos kilataan koko peliin ja penkillä olit ensimmäisen tulee, ja miltä se sinusta näytti? No näytti vähän tuolla jäljessä. Eikä saatu sitä omaa peliä niin kuin kasaan, mitä me ajateltiin ennen peliä, mitä me pelattaisiin. Oliko teillä valmistautumisessa? Menikö ylivalmistautuminen? Näytti tosiaan, että pelässä koko ajan. Menikö se yli vai? En mä usko. Mun mielestä valmistautuminen oli hyvä. Mun mielestä meidän niin kuin treeniviikko on ollut hyvä. En mä tiedä, mistä se on johtunut. Miten sitten 70 minuuttia menit kentälle? Minkälainen sulla itse oli fiilis? Tosi hyvä fiilis. Tuli päästä kentälle ja näyttämään, että minkä takia on harjoitellut. Miten se Akku sanoi? Löytyykö maaleja lisää? Totta kai. Onko kysymyksiä Joni? Kiitos. Siinä se alkoi. Sixten Puuströmiltä otetaan nyt kommentit. Tosiaan kikseltä vahva alku, mahtava prässi siihen alkoi niin kuin meitä totesi, mutta katosko se ote sitten jossain vaiheessa? Mekin kuksi jotain ikkoja, etteikö te jotain? Mitä mieltä on? En mä tiedä, katosko meiltä mitä tai ei olisiko KuPSi jotenkin niinku vyörynyt tai mitään semmoista. Mun mielestä niin kuin sanoin, että meillä oli tosi hyvä alku ja me saatiin sitä palloa ja itsemme liikkeelle ja
sen pallon kanssa. Et meillä oli hyvin, hyvin liikkuva ja toimiva semmoinen hyökkäyspeli heti alusta. Sen lisäksi mun mielestä meillä oli aika hyvin kontrollissa myöskin sitten Kupsin lähdöt hyökkäyksiin ja me saatiin hyvin pressiin päälle joko niin, että se pallo ei ollut täysin kontrolloitu, joka lähti pystyyn Salamille tai sitten niin, että me klaarattiin se tilanne ja oikeastaan niin kuin erikoistilanteet oli niin kuin ne pahimmat niin kuin meidän päässä niin kuin ensimmäisen puolella ja sitten ehkä peli niin kuin silleen tasottu toisella puolella, että se alkoi menee vähän päästä päähän ja meidän olisi pitänyt tavallaan niin kuin tehdä tai saada tehtyä se toinen maali niistä muutamasta paikasta, etenkin niistä, kun me saatiin ylivoimaa tuossa loppupuolella, niin niistä tilanteet pitää pystyä niin kuin rankaseen ja tavallaan niin kuin panna se pelipaketti siltä osia. Me ei siihen pystytty ja samalla sitten joudutaan tekemään vaihtoja, jotta aika isoja sekä kooltaan että tämän joukkueen sisällä niin kuin isoja kavereita pois sieltä ja panee tuoreita. Ja tämä on semmoinen peli, joka on tosi vaikea mennä sisään. Ja kun on paljon, molemmat pelaa aggressiivista peliä ja siellä on paljon kontaktia ja semmoista, niin se ei ole se maailman helpoin peli niin kuin mennä sisään. Mä uskon kyllä, että nämä niin kuin kaikki kolme vaihtoa yhteensä niin vaikutti meidän pelaamiseen. Kyllä miten tuosta, niin Salami oli kyllä aika pihteessä tänään, samoin Nissilä saatti ulos. Oliko teillä heidät tietty vartiointi mielessä, erikoisvartiointi, vai oliko tämä enemmänkin syöttösuuntia sitten katsottaa, vai mikä Hatakka piti aika mahtavasti Salamin aina? Joo, mun mielestä sekä Valles että Hatakka toimi niin kuin Salamin suhteen aika hyvin molemmat, että ne oli aika vahvoja suurimmaksi osakseen niistä palloista. Ja sitten se Mehu ja Laaksosen Johnny sitten taas niin kuin pani hyvin umpeen niitä mahdollisia syöttöjä niin kuin jalkaan sen joko Nissilälle tai Salamille jalkaan. Et me saatiin siihen semmoinen aika hyvä niin kuin tuplapässi heti tarvittaessa. Ja se onnistui mun mielestä suurimman osan pelistä. Niin mitä siksi sen Boostram on tuonut tähän joukkueeseen suht myöhään tullut? Mikä se on se juttu, mitä olet tuonut joukkueeseen? No kun mä en ihan tarkkaan tiedä, mitä se on ollut ennen mua, niin se on tietysti vähän vaikea. Pelityyli ei varmasti hirveästi ole muuttunut. Mä uskon, että me ollaan vähän suoraviivaisempi kuin mitä on aikaisemmin. Sä voit ehkä sanoa ennen, että onko se muuttunut miksikään, mutta se on ehkä yksi semmoinen, että suoraviivaisempi. Edelleenkin me halutaan olla pallonhallintajoukkue mutta ei vaan pitää pallon pitämisen vuoksi, vaan sillä pitää olla selkeä joku tarkoitus ja merkitys. Me syötellään palloa sen takia, että me saadaan vastajoukkuetta liikkeelle itseämme. Miten näistä loukkaantumisista nyt? Aika pahoja paukkuja oli, näytti pahalta. Joo. No, tietysti huomenna ehkä selvii lisää, kun päästään. Tai pojat pääsee kuviin ja toivottavasti Mbouman polvi ei ole niin kuin, että siellä olisi jotain hirveästi rikkiä, mutta jokainen tietää, joka on pannut tuollaisessa tilanteessa ja sulla on tavallaan polvi vääntynyt siinä, niin kuin paljon se sattuu, vaikkakin siinä ei välttämättä ole mitään. Se on tavallaan niin kuin se mun toivo siinä keississä ja sitten Laaksosella ilmeisesti takareisi. Sen näkee jatkossa, että kuinka pahasti ja sama juttu Hatakalla oli takareidessä jotain, mutta mä veikkaan, että Hatakka pelaa jo lauantaina ja nämä kaksi muuta voi olla sitten, ne selviää tässä sitten huomisen aikaan. Kiitos, siksi sen otetaan sinne. Tässä on sitten se toiseksi onnellisin, se Joni Mäkelä oli onnellisin. Oletko nyt toiseksi onnellisin vai mitä se on? Tyytyväinen pisteestä. No tyytyväinen pisteestä, olihan se outo peli niin kuin alusta loppuun ja aika paljon tuossa nyt on summattu, että SIK
SIK oli selkeästi vahvempi alussa, että ei meidän pelisuunnitelma oikeastaan toiminut yhtään, että 4-2 lähti ja ajateltiin, että prässätään ylhäältä ja SIK oikeastaan avasi se peli niin nopeasti, ettei me ehditty jos prässätään, ja jos meillä on saama prässätään, niin sitten tuli suoraan viimeisemmin palloa. Akselu pelasi aika nopeasti ison pallon ja maalipotti vedettiin pitkänä ja SIK ohitti meidän prässin kyllä tosi hyvin, että sitä vasemmalla aina Jemani pelasi Pakudolle aika monta palloa sinne linjan väliin ja Pakudo pelasi, vaikka se ison osa pelistä makailikin, niin se kyllä tuli hyvin hakee sitä palloa, se tuli niin syvälle, ettei meidän topparit uskaltanut seurata ja me ei vaan niinku pystytty selvittämään sitä. Me muutettiin 4-2-3-1 sitten niinku, olikohan se 25 minuutin jälkeen, se toimi vähän paremmin. Mutta kokonaisuudessaan toinen puolella oli, niin kuin Siku sanoi, niin sehän oli päästä päähän semmoista vähän niin kuin me jaadattiin maalia ja muutettiin kohtuun paljon tuossa lopussa, vielä jätettiin asupuikkeen ylös ja saatiin se yksi maali aikaan, mutta oli tämä totaalisesti se erilainen peli kuin mitä mä odotin ja käytännössä meni niin, että SIK pelasi ekalla puolella niin kuin mä toivoin, että me oltaisiin pelattu ja sitten oikeastaan toisella puolella olisiko 75 minuuttia me ruvettiin saamaan vähän kontrolloituja hyökkäyksiä ja sitäkin mä odotin, että se tapahtuu vähän aiemmin, että SIK:lla tavallaan se prässi hajoaa kahtia, niin se sitten lopussa hajosi, että sitten siellä alkoi laidalla tilaa ja onneksi saatiin se yksi rysä sitten siihen tehty. Niin miten se nyt, jos ei pitäisi puhua epäonnistusta, mutta kyllä siinä aika paljon oli nyt harasyöttöjä, pelaajat epäonnistu suoraan sanottuna. Joo, no se oli puolella, me siitä puhuttiin, että mä tiedän, että jos säikärittiin, kun SIK tuli kova iholle, niin mehän luovuttiin pallosta, yritettiin luopua mahdollisimman nopeasti ja tuli huonoja ratkaisuja. Oltiin linjojen välissä, niin vielä pudotettiin alaspäin ja olisi pitänyt vaan kääntyä pallon kanssa lähteä kuljettamaan. Koko ajan oltiin vähän niin sanotusti takajalalla ja ei se ollut missään nimessä hyvää. Että muutama sauma me saatiin meidän ekalla jaksolla, että me oltaisiin voitu saada niistä hyökkäyksistä jotain, mutta kyllä ne kaatuu yleensä siihenkaan huono ratkaisu ja oli sitä paljon toisellakin puolella. Sitten jos positiivista katsotaan, niin mitä tämä kertoo nyt joukkueesta viime hetken maalia toisessa peräkkäisessä kotiottelussa? Mitä tämä kertoo joukkueesta? No se on, kyllä tuolla oli tyytyväisiä pelaajia ja ehkä se onnellisin mies oli Salmi itse asiassa, se tuolla valitteli, että kun se sai sen viimeinen kortin ja pelikin ensi pelissä, mutta se oli silleen, että me pelataan näin, niin me voitetaan kaikki pelit. Että se tykkää tämmöistä fyysistä pelistä, varmaan niin kuin mehunkin tuossa, että sille pelataan paljon palloa ja se saa koko ajan painia. Mutta se, kyllä me ollaan, ehkä se IFK-peli toi meille semmoista itseluottamusta, että me kyllä pystytään nousemaan ja kyllä siellä oli ihan siinä puoliajalla, että me ei ole tyytyväisiä siihen, mitä me saatiin aikaa ja me selkeästi hävittiin siinä fyysisyydessä ja kyllähän me hävittiin ekalla puolella, kun puhuttiin niistä pareista, niin kyllähän niin kuin Ruben ja Saak vähän hävisi Hetemaille ja Laaksoselle ja saman tien hävisi Upikin, koska ei Upille saatu oikeastaan millään tavalla niitä palloja ja siinä se meidän pelit olikin aika tukossa, mutta siitä iso respekti SIK:lle, että SIK pelasti todella vahvasti siinä kajaksi. Niin, tuomarikin sai osansa asiasta, mutta osa varmaan johtui siitä, että oltiin vaan myöhässä. Oliko ne? Vai miten? No, sanotaanko näin, että tänään siellä pelissä tapahtui aika paljon ja mun mielestä tuomari ei ihan niin kuin, se ei ollut kyllä niin kuin siellä tapahtui ehkä niin paljon, että se ei pystynyt kyllä kaikkea näkemään, että mielenkiintoisia ratkaisuja oli välillä. Onneksi ne ei ollut mitenkään tavallaan pelin ratkaisevia juttuja, että yleensä on helppo sanoa, että se oli huono molempiin suuntiin. Mulla itsellä vähän tunne tänään, että me ehkä pikkusen kärsittiin, mutta toisaalta sitten, että jos pelaaja menee reippaasti tilanteeseen, niin yleensä sitä vastaan ei vihelletä ja me mentiin vähän varovaisesti, niin tuntui, että me oltiin tosiaan vähän myöhässä, mutta siellä tänään tapahtui niin paljon, että mä olen sitä mieltä, että tuomari ei ihan ollut pysynyt pelissä mukana. No niin, onko vielä kysymyksiä? Eli Sixten, hyvää kalinakkoa. Kiitos. Onnoin.